Mä lähdin kuulkaa iltakäppäilylle näyttämään teille, minkälainen auringonlasku meillä on täältä meidän Tyne Bridgeltä, Tyne Bridgeltä, eli joka on meidän iso kuuluisuus Newcastlessa. Se on sama silta, johon Sydney Harbour Bridge perustuu Australiassa. Sama arkkitehti ja niillä on vaan paljon isompi versio, mutta meidän oli eka. Samat äijät jopa lähetettiin silloin töihin, kun sinne Aussei, kun niillä ei ole tarpeeksi, en mä tiedä, mutta vaan lähetettiin enkkulaisia sinne rakentaa. Niin. Mä oon tapaamassa tässä myöhemmin suomalaisia, mutta tosiaan ajattelin, että hyvissä ajoin, että näytän teille, minkä takia minä rakastan tätä cityä, mitä täällä on ihanaa. Ja toi mä kuvaisin tosta maisemat. Niin kun täältä kävelee, niin musta vaan ihana, kun me ollaan niin korkealla, täällä on hirveästi mäkiä. Niin täällä niin näkee niin paljon noita valoja ja rakennuksia tollasia. Voi vaan kuvitella, miten paljon elämää siellä ja mitä ihmiset tekee siellä. Tsekkailla. Mä just kävelin kanssa tämmösiä kuhia, jotka, tai katuja, joita ei ehkä illalla auringonlaskun jälkeen en yksin kävelis. Mä en tiedä, että on ehkä... Mä oon oppinut vuosien varrella, että englannissa pitää olla vähän varovaisempi kuin Suomessa, kun liikkuu myöhäisellä itsekseen. Mutta päivisin tää on tosi mukava alue, että eikä ole mitään niin kuin ikinä tapahtunut tai nähnyt mitään. Mutta täällä nyt joka kolkassa kuitenkin asuu jonkinlaisia hörhöjä, niin pitää olla varuilla enemmän kuin Suomessa. Marraskuun puoliväliä alkaisi ole kunnon syksy. Tyne Bridge näkyvissä tuolla. Täällä rakastamani silta, Tyne Bridgeltä, katsottuna. Tää nyt ei ole mitenkään mahtava auringonlasku, ei ole mitään värejä tai mitään, mutta täältä näkyy hirveän pitkälle. Tässä on hotelli, missä me tykätään käydä deitseille Jamesin kanssa. Meillä on keskustassa 7 pääsiltaa. Tossa on yksi, tässä on tokaa. Tää on 3, tää on se Tyne Bridge. Sitten on 4 tuolla, Millennium Bridge. Ja... Se on hassu. Mä aivan rakastuin Newcastleen silloin vuonna 2014, kun mä muutin tänne ekaa kertaa, vaikka mä oon asunut ihan kivenheiton päässä tuolla Sunderlandissa sitä aikaisemmin. Se ei ollut ihan mun kaupunki, en ikinä tykännyt siitä ja mietin jo silloin Suomeen takaisin muuttua, mutta nykyään olen hirveän tyytyväinen, että jäin tänne, koska tämä city on minun rakkaussitini. On muuten myös ollut puheita, että me saatais toimia Millennium Bridge, joka avattiin vuonna 2000 vai 2001, niin sytytettyä sinivalkoiseksi, kun on Suomen 100-vuotissynttärit. Kattokaa, kun täällä kävellään kohta kattojen päällä sillalla. Ja tuolla on muuten Newcastle Castle. Tuolla on Quayside ja siellä on vaikka mitä ihania safkamestoja. Ja me ollaan menossa about tonne. Ja sit tonne. Sinne on laitettu joulukoristeita. Tää kadunkulma on mulle rakas. Mä filmasin täällä mun ekaa vlogia. Täällä on ihan sikäli tällaisia tosi sympatiksia sivukatuja, joissa kestää aikaa tutustua niihin. Ja silloin kun muutettiin, niin me meni monta kuukautta tällaisia tutkimassa. Ja se pitää tämän kaupungin tosi mielenkiintoisena. Tää on muutenkin ihan sokkelu tää koko mestäni. Tänne on avattu rakennustyömaan viereen. Tossa on rakennustyömaa. Tän viereen tommonen Hadrian's Teepee. Joka on tämmönen teepee, jossa saa bissee ruokaa. Siellä on live-musiikkia, siellä on tulet päällä ja se kuulemma replikoi sellaista skandinaavista ja etenkin lappilaista joulua. Joulutunnelmaa, se on oikein pari kuukautta joulun ympärillä. Täällä just käsittääkseni ihan vastikään laitettu jouluvalot päälle. Ne on täällä hirveän spektaakkelilla avattu tai laitettu siis päälle ja nyt täällä on nättiä koko joulun. Aika iso saippua kupla. Sitten olisi Paddington Bearin jouluikkunaa. Täällä oli yksi päivä ihan järjetön jono, joka siis meni tonne kadunkulmaan asti. Kattokaa, jos mennään itse ekaa kertaa tän. No ensinnäkin en mä tota näin ekaa kertaa. Tuo tuosta ruohoa seinässä. Takanani tuolla. On kello, joka laskee päiviä ja minuutteja jouluun. Ihan makee. Se laskikin vaan niitä öitä jouluun, mutta joka tapauksessa. Tää siis kaikki ikkunajutut liikkuu. Kattokaa.
takas. Ne on näköjään avaamassa joulutoria tänne. Ei ole vielä auki, mutta täältä saa glögiä ja peiliskaakaa tai vaikka mitä. Mikä sun oli just semmonen mesta, missä mä rakastan nykyään olla ihan hirveästi ja viettää aikaa? Ja tota, mä ennen sanoin, että Brisbane on mun maailman lemppareen city ikinä ja se olikin tosi pitkän aikaa ja on varmaan vieläkin, koska siellä on kuuma. Mutta mä olen tästä Newcastle löytänyt itselleni semmoisen samanlaisen mestan, missä ihmiset on toisilleen mukavia ilman mitään syytä. Ja juttelee ja hymyilee ja täällä on vaan hirveästi niin kuin karakteria tässä kaupungissa. Ja kyllä ihmiset tekee sen koko mestan. Ja sen takia mä myös tykkään, mitä mä en sano. Tampere on Suomen Australia. Ja sitten Newcastle olisi ehkä pohjoisen pallonpuoliskon Australia, mutta täällä on kyllä lämmin. Niin sitä päivää odotellessa taas Brisbaneen pääsee, mutta siihen sitä ennen tyydyn hyvin mielelläni Newcastlen kulmiin. Semmonen patsas. Ja meidän Central Station, rautatieasema. Sitten meitsi menisi viettää aikaa ystävien kanssa tähän viktoriaaniseen jylhään pubiin. Katsotaan sapkataanko ja otetaan varmaan viintä, en tiedä. Mutta vähän illanviettoja. Jos tykkäsit tästä Newcastle-videosta, niin pistä peukku pystyyn. Ja tota, jos et ole tilannut kanavaa vielä, niin sitten kanava vaan tilaukseen. Ja muuten nähdään kyllä sitten seuraavalla videolla. Moro!